Hei kaikille. Mun nimi on Erika Perttuli Poropio ja mun esityksen aihe on tänään mun ukkini, eli Pentti Perttuli. Ennen kuin mennään sen enempää mun esitykseen, niin mä haluaisin kiittää Tenhoa, joka on ihan huikea hoitamaan näitä järjestelyjä. Ja sama hengenvetoon pahoitella sitä, että mä en ole siellä paikan päällä livenä. Eli mä olen tosiaan alkuvuodesta sairastunut ja valitettavasti Ylen katsoi sitä mun sairastumistani niin, että se on pitkittynyt näin pitkälle ja olen yhä toipilaan. Mutta kevättä kohde ollaan menossa ja ihan varmasti vointikin kohentuu. Mun esitys tänään on hyvin henkilökohtainen totta kai, koska aiheena on mulle rakas kukki. Ja se, miten mä tuun lähestymään tätä esitystä, on, että mä olen jakanut sen lineaarisesti, niin, että se kulkee mun varhaislapsuudesta aikuisikään. Tämä mun esityksen kansikuva ei ole ehkä kuvana niin onnistunut, ainakaan näin kuvataideopettajan näkökulmasta, mutta tällä on hirveän iso henkilökohtainen merkitys mulle, koska tämä on viimeinen kuva, minkä mä olen ottanut ukista, sille, että hän asuu vielä kotona Säkylässä. Tämä on otettu 2012 jouluaattopäivänä, ja me oltiin koko perhe siellä rannassa, ihailemassa tällaista hyvin voimakkaa pilviverhon takan ollutta aurinkoa. Siellä oli kaikki pojan tyttäret paikalla, tietenkin sitten meidän isä ja äiti, mutta myöskin lapsen lapsen lapset. Kuten mä jo tuossa sivusinkin, tämä mun esitys on jaettu neljään osioon. Eli ensimmäisessä osiossa tarkastellaan ukki mun varhaislapsuuden näkökulmasta, jonka jälkeen siirrytään nuoruusikään. Sitten sellaiseen nuoreen aikuisuuteen ja sitten tullaan nykypäivään, eli miten ukki näyttäytyy minulle aikuisena. Aloitetaan tästä varhaislapsuuden ukista alaotsikkokättelystä halaukseen. Tässä kun mä tein tätä esitystä, niin mä mietin, että mitkä on ne mun lapsuuden visuaaliset mielikuvat ja muistot, mitä mulla on. Ja hirveän moni niistä sijoittuu ukin kotiin. Eli ukkihan asuu varsin lähellä meitä Pyhäjärven rannalla. Hänellä oli tällainen iso tontti, jossa nykyään asuu meidän äiti ja isä. Ja se rajautuu tähän Pyhäjärven rantaan. Ja kun mä mietin sitä, että miten mä olen lapsena nähnyt sen paikan, niin se oli tosiaan tämmöinen rajattomien mahdollisuuksien hyvin maaginen paikka. Olisi sitten kesä tai talvi, niin mulla on vahvoja semmoisia visuaalisia muistoja järvesuimisesta, tuosta loputtomasta jääkentästä, mikä avautuu silmien eteen. Ja myöskin siitä, tietoisuus siitä tavasta, millä ukki on ikään kuin visioinut ton tontin osaksi luontoa. Eli siellä on hyvin vahvasti koko ajan kulkenut mukana se luonnonmukaisuus, ne männyn rungot, ne suuret kivet. Et vaikka ukki on työstänyt sitä tonttia hirveän paljon oman visionsa mukaiseksi, niin siinä on läsnä koko ajan semmoinen luonnon kunnioitus. Ukin koti oli muutenkin hyvin maaginen paikka mulle, eli sehän oli täynnä hyvin usein juhlapyhinä, kun me käytiin siellä niin kynttilöitä, eksoottisia matkamuistoja, koska hän matkusteli hyvin paljon. Ne kutkutti tietenkin pientä lasta kokeilemaan ja mikä kaikkein ihanit, niin niitä saisit aina ihailla. Kaiken kaikkiaan se talo oli rakennettu myöskin niin, että se luonnonläheisyys oli koko ajan, myöskin osana sisätiloja. Eli ne suuret ikkunat, mitkä aukes järvelle, tai sit, niin oli niin kuin silmän kantamattomiin jatkuvaa maisemaa. Ja mikä mun mielestä on tärkeää tuoda esiin, eli varhaislapsuudesta asti, mulla on ollut semmoinen ajatus ukista, että hän on vähän niin kuin johtanut meidän perhettä. Eli varmastikin sillä on ollut vaikutusta, että sä olet johtanut sodassa ihmisiä ja sitten sokeritehtaan toimitusjohtajana tottunut johtamaan ihmisiä. Niin mä ajattelen vähän, että samalla tavalla hän johti meitä lapsenlapsia. Ja tässä on tämmöinen kortti vuodelta 2009, jolloin mä en ole enää ollut mikään lapsi päinvastoin. Mutta mä otin tämän tähän kohtaan sen takia, että tässä käy niin olennaisia asioita esiin koskien sitä ukin puheen tapaa ja sitä tapaa, millä hän lähestyi meitä. Eli hän onnittelee myöhässä minua synttäreiden johdosta
Ja sitten tulee erittäin kuvaava ja hirveän ukin äänenpainolla oikein niin kuin kuulen tämän sanottavan. Ja tervetuloa jäseneksi uuteen Jalon ryhmään ja sen perustamiskokoukseen 11.4.2009 kello 14. Ryhmän nimi on Korolin tiimi. Sen kotipaikka on Isovimma Kauniskylä Säkylän pitäjässä, lähemmin kokouksen yhteydessä ukki. Eli tosiaan hirveän pitkään silloin, kun mä olin pieni lapsi, niin me kutsuttiin ukin taloa Varirannaksi. Mutta sitten 2009 ukki loi tämmöisen Korolin tiimin, eli hän nimesi tämän kodin uudestaan, Korolin kylän mukaan tietenkin. Mutta tässä on hirveän vahva tällainen narratiivi, miten luoda perhettä ja yhteisöä ja paikoille merkityksiä. Ja tämä on se, minkä mä tosi vahvasti kannan mun lapsuudesta muistona. Eli me oltiin tällainen tiimi. Me oltiin Perttulei, me oltiin ukin pojan tyttäriä, mutta siinä oli vahvasti semmoinen ajatus, että me ollaan yhtä. Ja nyt me päästäänkin oikeastaan tähän mun ensimmäisen osion alaotsikkoon, eli kättelystä halaukseen. Eli tässä on vasemmalla kuva minusta. Se on ukinottama, se on otettu Korolissa. Siellä takana näkyy rantasauna ja mä istun tuossa tuommoisella kivipaadella. Myöskin tämä oikeanpuolimmainen kuva on otettu Korolista, siitä rannasta. Me ollaan kesällä uimassa. Mä olen siinä jo vanhempi, eli mä olen tässä vasemmalla sinisessä, sinikeltaisessa uimapuvussa. Etualalla on mun pikkusisko Petra ja sitten mun vieressä oikealla on mun paras ystävä Outi Kurri, jonka isä oli myöskin erittäin merkittävässä roolissa osana lännen tehtaita ja ukki oli hänet rekrynyt. Eli Säkylässä myöskin oli hirveän tietyllä tavalla pienet piirit, niin näin me lännen tehtaan kasvatitkin sitten ystävystyttiin keskenään. Se, mikä tässä kuvassa on oikeastaan tärkeää, minkä takia mä oon laittanut nämä vierekkäin, on se, että tästä vasemmalla olevasta Eerikasta on ollut iso ero tähän oikealla olevaan Eerikaan, koska mä muistan, että kun mä olin hirveän pieni, niin mä ajattelin, että ukki oli aika semmoinen jäyhä ja niihin meidän tapaamisiinkin sisältyi sellaista arvokasta jäykkyyttä, mitä mä en oikein voinut ymmärtää, koska se ei niinku suhteutunut siihen, että ukki on mun iso isä ja mä rakastan sitä. Niin mä muistan sitten, että aina kun meillä oli tapana käydä ukin luona, niin me käteltiin ukkia. Ja sitten jonain kertana mä olin varmaan ihmetellyt sitä, että miksi tässä on tällainen epäsuhta, kun mä kuitenkin halaan kaikkia muita ihmisiä. Ja sitten mä halasin ukkia. Ja sitten sen jälkeen me halattiin aina. Eli mua niinku kiinnostaa se ajatus siitä, että miten pieni lapsi voi muuttaa sitä perhedynamiikkaa ja niitä kohtaamisia. Ja että miten luontevaa sitten tuli ukillekin, että nythän me halataan aina, kun me nähdään. No sitten jos me siirrytään nuoruusien ukkiin, eli mitä tarkoittaa, kun mä oon kirjannut tämän yläotsakkeeksi ton tarinat henkilökuvan rikastuttajana. Eli tässä ylhäällä on tämmöinen kuvakollaasi ukista. Teille varmaan ihan tuttuja kuvia, niin kuin monelle muullekin. Ne kertoo ukista sodassa. Ja sitten ukista tämmöisen niin kuin merkkihenkilönä Säkylän tasolla tai sokeritehtaan näkökulmasta. Kun mä mietin ukkia ja sen henkilökuvan rakentumista, että miten mä yhtäkkiä oivaasinkin, että mun isoisä on todella merkittävä ihminen, vaikka samalla se on kuitenkin se ukki, kenen luo mä voin polkupyöräillä koska vaan, on tullut esiin monella tavalla. Mutta ehkä konkreettisin niistä on sellainen, että mä muistan yläkoulussa historian tunnilla. Historian opettaja kertoi Suomen historiasta. Käytiin varmaan presidenttejä läpi. Ja sitten hän sanoi näin, että ja itse asiassa täällähän on paikalla yksi sellainen henkilö, kenen isoisä on ollut paikalla silloin, kun Kyösti Kallio kuoli. Ja sitten koko luokka hiljeni. Ja enhän mä edes itse oivaltanut, että se olen minä. Kunnes sitten historian opettaja sanoi, niin että Eerika, että sun ukki on ollut tosiaan silloin paikalla, kun Kyösti Kallio kuoli juna-asemalla. Ja totta kai mä oon läpi varhaislapsuuden ja nuoruusiän kuullut ukin kertomana niitä tarinoita. Nehän on ollut hyvin vahvasti läsnä meidän perheen tapaamisissa ja olin niistä kovin kiinnostunut. Mutta sitten vasta oikeastaan siinä tilanteessa mä tein sen yhtymäkohdan tähän tarinaan. Eli mulle se ukin kertomus siitä Kyösti Kallion kuolemasta
oli paljon merkityksellisempi siitä näkökulmasta, että ukki kertoo, että hän muistaa sen ikkunan läpi nähneensä sellaisen vaaleatukkasen nuoren tytön. Ja häntä jäi vaivaamaan ikään kuin se nuoren tytön, että heidän katseensa oli kohdannut, mutta myöskin, että vuosia myöhemmin hän yhä huomasi miettivä sitä tyttöä, jonka hän oli nähnyt. Ja todennäköistä hän oli, että se oli Kyösti Kallion sukua. Ja jos mä oikein muistan, niin ukkihan sit oli myöhemmin onnistunut jäljittää tämän kyseisen henkilön ja pystynyt jakamaan tämä mielikuva, mikä hänellä oli tästä tytöstä jäänyt siitä junan ikkunan läpi. Mutta se oli se juttu, mikä mulla oli jäänyt siitä ukin kertomuksesta mieleen. Ei niinkään se, että presidentti kuoli juna-asemalla, vaan se presidentille sukua ollut tyttö, joka oli siellä junan ikkunassa katsonut meiukkia. Ja sitten toinen tämmöinen, millä on ollut erittäin vahva merkitys mulle siinä, miten mä olen nähnyt ukkia, on ollut se ne kesät, mitkä mulla on ollut mahdollisuus tehdä kesätöitä niin lännen tehtaalla, mä oon ollut hillotehtaalla kesätöissä, kuin sitten sokeritehtaalla. Mä olin varmaan 15 silloin, kun mä menin ensimmäistä kertaa lännen tehtaan hillotehtaalle töihin. Ja siitä eteenpäin mä oon varmaan yhteensä ollut 7 kesää sokeritehtaalla ja lännen tehtaalla töissä kesäisin. Niin oikeastaan niitä kaikki mun kesätyön muistoja rikastuttaa semmoiset tarinat, että kun useampi ihminen, joka on töissä yhä siellä, on mennyt töihin sinne silloin, kun ukki on ollut toimitusjohtaja. Ja he on pysynyt siellä niin kauan. Aika usein nämä ihmiset, ketkä on sokeritehtaa töissä, niin on tämmöisiä monen sukupolven sokeritehtaslaisia. Ja heillä selkeästi oli tarve tulla jakamaan mulle niitä muistoja, mitä heillä on ukista. Mulla on niin kuin lukuisia semmoisia kohtaamisia ihmisten kanssa, ketä mä en tuntenut aikaisemmin, vaikka he on säkyläisiä ja Säkylä on pieni paikkakunta. Et vasta sitten tämän niin kuin yhdistävän tekijän kautta, kun he kertoo jotain muistoa ukista, niin me ollaan myöskin opittu tuntemaan toisemme. Ja näissähän oli suuri variaatio, että osa kertoo aika semmoisia kaukaisia muistoja, osa kertoo yksittäisiä kohtaamisia, että oli ollut joku vaikeus ja sitten miten ukki oli niin kuin pystynyt näkemään sen tai ratkaisemaan jonkun ongelman, tai miten ukki oli luonut semmoisen yhteishengen, tai miten ukki viihdytti vieraita. Ja nämä oli semmoisia kohtaamisia, että mä tosi kiitollinen niistä, koska mulla ei olisi ikinä muuten ollut mahdollisuus kuulla näitä tarinoita. Oikeastaan nämä kesät, mitkä mä olin töissä sokeritehtaalle lännen tehtaan, niin kasvatti sitä mun kuvaa ukista johtajana. Ja sitten semmoisen johtajana, joka on ihminen. Että vaikka johdetaan suurta määrää ihmisiä ja tehdään tärkeitä ratkaisuja, niin kaikissa tarinoissa on kuitenkin läsnä sellainen suuri humaanius. Tämä on tosi tärkeä kuva mulle siinä mielessä, että koko ukin talo on täynnä tarinoita. Eli kun mä menen käymään Säkylässä ja mä menen käymään Korolissa, niin se on niin kuin jatkuva virta tarinoita. Huoneesta toiseen siellä on semmoisia esineitä tai paikkoja tai valokuvia, joista ukki on kertonut mulle tarinan. Ja sitten etenkin tämmöiset tyhjät tuolit on tosi tärkeä mulle Korolissa. Niitä on sekä pihalla että sisällä. Ja ne oli semmoisia paikkoja, missä ukki usein vietti aikaa. Eli vähän päivän ajankohdasta riippuen ukki oli joko työhuoneessa tai pihalla. Ja hän hirveän pitkiä aikoja aina istu. Ja oikeastaan jopa niin, että kun mä kesäsin polin pyörällä ohi, niin mä tiesin, että mistä mä löydän ukin kahden aikaa. Hyvin usein, kun siellä meni käymään, niin sai tällaisen ikään kuin tarinatarjottimen. Eli ukki tarjoili jonkin tarinan, mikä nousi esiin jostain meidän keskustelusta, tai sitten hänellä oli joku akuutti asia mielessä. Ja nämä on myöskin mulle jäänyt semmoisen niin kuin korvaamattomina hetkinä mieleen, että kun mä vaikka tulin koulusta tai kesätöistä ja mä poljin pyörällä siitä ohi, niin mähän aika usein pysähdyin pyörällä siihen, kun mä näin ukin siellä pihalla. Sitten me istuskeltiin vaikka keinussa hetki tai rannassa hetki ja puhuttiin jostain asiasta. Sitten yleensä mulle tarjoltiin joku tällainen tarina. No sitten nuorena aikuisena yhdistävät asiat. Tämä yläosan kuva on ukin kodista. Kuten mä tuossa aikaisemmin jo vähän sivusinkin, niin
Pukin koti oli tällainen mieletön aarreaitta. Eli se oli kokoelma matkamuistoja, esineitä, taidetta, eletyn elämän muistoja. Mikä mulle on ollut tosi tärkeää siinä Korolin talossa on se, että Ukkihan arvosti hirveästi taidetta ja muotoilua, mutta myöskin sellainen, meillä oli hirveän vahvasti jaettu estetiikan taju. Ja se, että hänen talossaan on vahvasti läsnä koko ajan luonto ja maisema. Ja itse asiassa, että ei ole aivan niin varmaa, että mikä muokkaa enemmän sitä asuntoa, ne esineet vai sitten se maisema, mikä on siellä ulkopuolella, koska se maisema elää jatkuvasti. Ja sitten kun se on osa sitä sisätilaa, niin sillä on aivan huikea vaikutus. Ja kun meillä oli tämmöinen jaettu yhteinen estetiikan arvostus ja luonnon arvostus, niin mehän aika usein, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, mä kävin ukin luona ja sitten me vaan istuskeltiin. Ja musta tuntuu, että me molemmat niin kuin resonoitiin sitä samaa fiilistä ja arvostusta sitä Korolin rakennusta ja luontoa kohtaan. Eli mun tarvii sanoa kyllä, että mä ihailen sitä visioa, mikä ukilla on ollut siitä paikasta. Kaikki sellaiset asiat, mitkä siellä näyttäytyy sattumanvaraisen tai luonnon muokkaamana, ne on itse asiassa hirveän pitkälle ajateltu. Ja sitten toinen tällainen tärkeä asia, mikä yhdistyy vahvasti tähän luontoon, on tämä valokuvaaminen. Eli niin kuin te tiedätte, niin Ukkihan kuvasi sota-aikaan tosi paljon ja erittäin merkittävä kuvakokoelma. Ja sitten se jatkui hänellä tämmöisen niin kuin harrastuksena myöhemmin elämässä. Ja se on semmoinen asia, mikä yhdisti meitä, koska mä olen aina ollut kiinnostunut taiteesta, kuvataiteesta, visuaalisesta kulttuurista ja valokuvauksesta. Ja mä olen aivan varma, että siihen on ollut todella iso merkitys Ukilla. Niin sitten kun mulle tuli sellainen ajatus, että mäkin haluaisin kameran, ja nythän puhutaan digikamerasta, niin mä menin Ukin luo, koska mä olin silloin opiskelija, ja mä kaipasin siihen vähän rahallista apua, ja mulla oli synttärit tulossa. Ja mä muistan, että Ukki istui pihakeinussa jälleen kerran, ja mä menin sinne, ja sitten mä selitin Ukille tämän tilanteen, ja mä niin kuin näin hänen kasvoistaan, että hän oli hirveän ilahtunut tästä, että mä haluan kunnon kameran. Ja sitten meidän välillä on tämmöinen niinku sukupolvien välinen ero, että hän on kuvannut sellaisen aikana, että se on ollut analoginen. Se filmin ostaminen ja kehittäminen, se on ollut rituaali itsessään. Sä et ole näpsinyt menemään kuviin niin kuin nykyään, kun me ollaan totuttu siihen, että sä näet heti sen kuvan, onko se hyvä vai huono. Vaan sun tarvii tietyllä tavalla paneutua siihen kuvan ottamiseen. Ja sitten Ukki totesikin siihen, että kun tämä digikamera ja digitekniikka ei ole hänellä niin tuttu, niin hän niin kuin luottaa siihen, että minä osaan sen kameran valita. Ja sitten hän ikään kuin tukee rahallisesti. Ja oikeastaan sitten kameran ostosta meille alkoi sitten tällainen ihan erilainen suhde kuin aikaisemmin. Eli Ukin vaimohan, toinen vaimo Laila, oli aikaisemmin kuvannut Ukin kanssa näitä hänen joulukorttejaan, mitkä on aika legendaarisia myöskin. Niin sitten Lailan poismenon myötä, niin yhtäkkiä se olinkin minä ja Ukki. Ja nämä on semmoisia hetkiä, mä olen kuvittanut tähän jälkikäteen tämmöisen yhden. Muistan, kun kuvattiin yhdessä joulukorttia ja me oltiin molemmat semmoisia aika peräksi antamattomia ja perfektionisteja. Ja meillä oli tällainen visio, mä muistan se, että Ukki hirveän usein puhui itsestään, että hän on valokuvaajan assistentti. Ja se oli mun mielestä kauhean imartelevaa, että hän ajatteli, että mä olen siis se, kenellä on se visio. Ja me yhdessä luotiin niitä kokonaisuuksia, että mitä siihen kuvaan, mitä hän haluaa, että mitä siihen sisältö on. Mutta sitten, että se itse valokuvan ottaminen oli aina mun käsissä. Ja mä muistan tämmöisen jääkylmän pakkaspäivän, kun me otettiin niitä kuvia. Ja mulle tuli tällainen ajatus, että ulkovalo on niin kaunis, että nyt me viedään tämä meidän kynttiläasetelma ulos. Ja Ukkihan tarttui tähän ihan niin kuin ei mitään epäröintiä. Ja jopa niin pitkällä, että mä muistan, että me seistiin pari tuntia ulkona niin, että Ukki piteli sellaista levyä, että tuuli ei pääsisi niihin kynttilöiden liekkeihin. Että kun se tuuli oli niin voimakas, että se joko sammutti ne kynttilät tai sitten ne liekit meni ihan
vinoon. Ukki peteli tämmöistä levyä ja me oltiin molemmat ihan jäässä, mutta meitä yhdisti se intohimo siihen, että tästä kuvasta on tultava täydellinen. Ja tässä on nyt valitettavasti mulla ei ollut ne digiversiona, niin nämä on hieman huonolaatuisia. Joudun ottamaan valokuvat itse näistä korteista, mutta tässä on pari tämmöistä asetelmaa, joita mä muistan tosiaan kukin kanssa kuvanneen, niin se syy, minkä takia mä naurahdan, on se, että mä aina muistan, että millaisia pilkuviilajia me molemmat ollaan, kun kumpikaan ei anna periksi, kaiken piti olla aina ihan täydellistä. Mutta se, mikä mua myöskin viehättää tosi paljon näissä kuvissa, että näissä kaikissa oli aina tosi tärkeää se sisältö. Eli se kuvan merkityshän tai sen joulukortin taakse aina perinteisesti kirjoitettiin, että mikä siinä kuvassa oli niin kuin se pointti. Ja se oli tosi hienoa katsoa sitä, miten ukki rakensi niitä narratiiveja. Tässä aikuisiän osiossa, eli nykypäivän osiossa, mulla oli hieman kaihoisa fiilis, koska ukin poismenohan oli mulle tosi kova paikka. Ja kun mä tein tätä esitystä, niin mä käytin paljon aikaa miettiäkseni sitä, että miten ukki yhä näkyy mun elämässä ja istuin tässä omassa kodissani ja katsoin ympärilleni ja sitten oli ihan huomata, että ukkihan on läsnä kaikkialla. Eli mulla on oikeastaan kodin jokaisessa kohdassa joku esine tai valokuva, joka muistuttaa mua ukista. Ne on semmosia, että joko mä oon saanut ne ukilta, että onko ne sitten koruja tai esine ukilta. Tai sitten mä olen saanut ne äidiltä ja isältä silleen, että se on vaikka ukin huonekalut, jota he ei enää tarvi. Eli siinä on esimerkiksi nuo keltaiset Artekin tuolit. Mutta sitten on vahvasti myös semmoisia ukin arvomaailmaan liittyviä asioita, kuten se, että mä olen nyt alkanut ostaa taidetta, mikä on hyvin vahvasti semmoinen ukin, tai oli ukille myöskin tärkeä asia. Puhuttiin paljon niistä maalauksista tai teoksista, mitä hänellä oli hänen kotonaan. Ja totta kai mä nyt ostan sellaista taidetta, mistä mä itse tykkään. Mutta kuitenkin se arvomaailma siellä on sama, eli mä arvostan suomalaista muotoilua, toki kansainvälistäkin. Ja myöskin semmoinen oman elämän estetisointi. Eli huomaan, että mä ajattelen hirveän paljon sitä, missä mä asun ja miltä mun koti näyttää. Ja arvostan kyllä ihan semmoisia arjen kohtaamisia, vaikka luonnon kauneutta. Että mä huomaan, että se on mulle tosi tärkeää. Ja se on kyllä niin kuin puhdasta Pentti Perttulia. Semmoisen yleinen kauneustaju ja jotenkin semmoisen luonnon pyhyyden tunnistaminen. Ja se, mikä mulla nyt on ollut viime aikoina niin kuin semmoinen sydämen asia, niin on tosiaan ihan alkutekijöissään olevat nettisivut www.penttiperttuli.fi, joihin mä olen luonut hieman jotain sisältöä. Ja siellä on tämmöinen alustava jakokin kuin sotavuodet ja lännen tehtaat. Ja Tenhon kanssa puhuttiin just sitä, että mä kyllä arvostaisin tosi paljon, jos mä saisin näihin apua. Mä tuun itse keräämään tämän paljon materiaalia, mutta mielelläni toivoisin, että jos käytte näitä katsomassa, että tulee jotain mieleen, niin ehdottomasti ottakaa yhteyttä ja laittakaa valokuvia ja laittakaa asioita, mikä teidän mielestä voisi toimia paremmin. Nyt ne nettisivut on aika alkeelliset ja ne ei hirveän hyvin pelitä vielä, vaan mun tarvii niiden eteen tehdä enemmän töitä. Ja tosiaan tässä on mun yhteystiedot, eli erika.perttuli@gmail.com ja sitten mun puhelinnumero, eli olkaa yhteydessä, jos ja kun teille tulee jotain kysyttävää tai ajatuksia tai ihan muuten vaan. Kiitos tosi paljon.